joo, tässä tuli pikku nosturi ja laitan perre ja virtanappi pohjaan. Ihmettelin, kun tuuho sytty. Sillä testataan, niin kuin onko vikkaa jossain. Alkoi punaisena palaamaan tuu. Niin tämä jää tämä nappula tänne pohjaan, tämä ei palaa. Tämä ihan selvästi. Klikkaa. Hyvä kaikki muut. No tässä ei tapa mitään. Pitää aukaista tuo kansi tuosta ja... Ja minä muistelen, että se näkyy se nappula tuonne. Se on semmonen... Jousin kuormitteinen semmonen. Jänskä. Jos en väärin muista, saattaa olla, että muistan väärin. Katot. Minä yritin tuohon lootan kylkeen vähän naputella. Noilla pihteillä vaan. Ei se hypänny sieltä tuota. No sehän on vio. Miten se on purrun näin? Voi jää tämä kiinni. Mutta kun lähtee meissä. Meisseli. Ei katso, enää pitäisi mistä kiinni on. Onko se, kantaako se tuosta mukaan tuohon ruuhkasti? Ei, kun se on vaan... Se on vaan juminut kiinni. Toiselta reunaltahan se on jo auki. Miksi se ei täältä auki? Nyt se loksahti. Tämä oli irtoavia mallia. Otetaan mä nuo talteen. Ei se ollutkaan semmonen, että ne näkyy täällä. Ei ollutkaan. Minä muistelin, että ne näkyy täällä takapuolella. Ei täällä oo. Ei täällä ollutkaan. Miten se saa vitulta? Eikä tästä kumia jakaa. Kumiaka särkeä tuosta päähän. Ei sekkä tiepi varmaan vain ainoksen vaihtoehdoksi. Tuosta ei onnistu. Tämä on. Ja ei se vissi tuo vaikuta mitenkään näkkiä. Saattaa, että sinne on paskaa päässyt tuolta. Tuo on vähän sen näköinen tuo. Lähtenyt tästä tämä etiketti. Evakko. Oliko meillä hallilla yksi tämmönen kansi? Ois ei on niin tilattu. Eihän se ole se. Sen kummempi, jos toi ala pelittelee.
Se on perjantai-ilta. No sen tietää tuota. Tämä on tää kuvion, kun lähtee perjantai-iltaan. Mikään ei mene kohtuudella, vaikka ennen on mennyt. Emme ota stressiä siitä. Tuossa pitää olla mulla mattu. Siviilipalojen palveluspihit oli. Saataisko mä siihen semmonen nätti reikä tuohon keskelle? Jaa, se on tuommoinen tuo nappi. Se ei oo vaan semmonen... Onko sitä niinku jousi kuollut? Miten tämä on niinkö? Miten tämä on niinkö pullistunut tämä koko systeemi? Tulisikö tuolta ulos, jos vähän naputtelee? Nyt se hyppäs. Joo, siinä on jousi rikki. Joo. Tää minkälainen systeemi, tää jousia siinä varmaan on. Mistä kahdesta minä sen muljaatin, kun se pomppasi niin nätistä? Onko hienompaa meitä? Puukon kärkihän se on. Nyt se hyppäsi taas. Joo, siinä ei niinku oo pallautusta tuossa. Joo, täällä on piuhapaika. Joo. Se jääpi, kato nyt pohja, nyt syttyy tuo punainen tuonne. Näkyykö se tuossa? Tuo syttyy tuo punainen valo. Nyt on järjestelmä toiminnassa. Siitä vaan kuitata. Nyt se on niinkö käyttöasennus. Joo, siitä on mennyt tuosta tuo jousi varmaan. Vai pitäisi takaa krettiä, että yltäisikö tuo ilman? Ei tai aivan yli. Ja justissa se saattaa yli. Joo, mutta ei ala. Nyt se. Joo. Joo, siihen pitää tämä tilata tämä kansi. Joo, ei sillä niinku aika muuta nousta. Ei sillä. No,
on siinä nyt virrat kuitenkin. Ui! Sen verran poliisi. Kaksi kolmista työkalua. Mikä ei passaa koskaan. Tää aina hakee uutta. Kyllä se nyt tuota pelittelee. Minä olen tässä tehtaan vieressä, on tankki paikalla jättänyt kunne. Sitten tämä on aika touhun, mutta tää lähtee parisaan kilometrin päähän tukkia tuota ajamaan. Annapa nuo pihit tuonne, mitä luottaa käyttää enemmän. Niin, tuota. Sitten otan koivun ja maan ottaa aamuksi valmiiksi tuolta. Sieltä samasta laukkusta. Se pitää olla maan ottaa aamuna mennä sinne kanijalle. Koivukorva mainottaa aamuksi sieltä. Tää vähän järjestää tätä sivun laatikkoa. Tämä on taas rymmitetty. Niin. Mennyt sekaan sitten. No, minä palan laittelen. No niin, aletaanpa tuota. Jaa, pitääkö ne panna tuota tukijalatkin maahan, kun minä kerkesin niitä tuossa jo levittelemme. Perjantai illan ratoksi tästä yksi tukki kiilannokaa tai ja sitten koivuloisia laittaa kyytti. Täkönä mä annan kuulokkeet tuo. Nää vaakakin tuota. Vaakakin nollille tuosta. Pikkusen on töppöset ilmassa, tuntuu kolokuttavan kuin keikut. Joo, tuossa tosiaan se nappihomma, niin ei se ruvennut minä vielä jälkikäteistä ilmalla vielä puhaltelin uudemman kerran ja kokkelin vaikka mitä, vaan ei se ruvennut tuota pelaamaan, niin minä paikalle sitten tuota soitin minä, että tuota ei toimi. Ei toimi, niin tuota siitä on jo viesti laitettu tuonne nosturin myyjälle, joka myyvin varaosia tuossa sen leftossa, niin tuota siltä saapi ulsperin osia, niin se reikään tuo ensi viikon aikana varmaan uusi kansi siihen ilmesty. Pitää siihen asti tuolla tuo puukolla aina kammeta ylös sen nappulaa siihen. Ai jyrkkä tämä pinon nokka, että ei lähde tuota sortu. On melko painava olosia on tuki, että pitkiä nämä on kuin nälkävuosi. 13 kilometriä tästä oli tuota
ajomatka, niin ei tarvi hirmuisesti tuota aseeten. No niin, sehän oli virhe kourallinen. Me ei osi olla, kun lähti sortumaan tuota. Pinon nokka. No kettingin tänne jää levittämättä tuosta autosta, kun minä tässä. Oli, jotta aloin levittämään niitä, vaan kusin hätää tuli. Sehän unohtui kusella käyvessä sitten. Koko hommeliin. Minä tiedän, näkyykö sillä mitään tuosta. Tää panin on tissiliivikameran tuota. Tateliin, en muistanut vieläkään sitä ohtapanta. Mä kääräys. Ja pannaan tonne kärryn välillä lastata, niin ei tarvi tuota tuolta nostella auttoon noita risti. No. No nyt siitä lähti, eli käypä pyörikö kovin pitkälle. Minne se meni? Tuo. Siihenhän se meni. Otetaan mä tuota ihan reilusti kaakkaan. Ei varmasti pyörähtele. Oi. Hirmu epätasaiset pää. Ei kestä tämä taaksepäin, jos ei otettu kakkosta loppaan kiinni, niin hän vääntää noita kiinnikkeitä, josta työnnättää noilla takanipun puilla noita etumaisia taloppia. Vettää nippua eteenpäin, niin tahtoo olla tänne vääntyy. Hyvää kohta tuu. Nyt oli niin kauhean painava koura, mutta tuo ei kyllä lähde tuota sillä niin turvallisesti miten. Onpa vähän tuota kuntaa tullut tänne pinnin. Ei oo huomilla kävennetty, kun otettu maasta puita. Thank you.
jotenkin outo perjantai-iltana olla tuota töissä. Nämä on ihan semmosia, että tuota... Voipi sanoa, että koko vuodelta kun laskee, niin ne on yhdenkään sormissa, niin perjantai-illat kun töissä tulee käyttöön. Se siitä. Vieläkö siinä pitää olla? Oho! Meinasin vaan kovahtaa pinnaa, kun katon tuonne. Nippu, että vieläkö ne pitää olla tuota takatyviisi. On perkele painaminen. Mitä jätin puolessa talouksessa, niin 13 tonnia. Nämä on pitkiä kuin eläkään vuosi. Kyllä sitä vähän vängälläkin painoa kerättyy niistä. Vielä tämmöstä. Tämmönen on tämä maasto, että täällä varmaan on painavaa puuta. Joko minä tästä saan nämä? Puolen jalaka, kun se laaka taas tuota. Tuossa on vähän niin kuin reunalla. Hyvänpä automobiilin kylykkeet tuo. Ui kauhea, kun on polttias. Tuo lähtee pyörimään tuolta, jos ei. Käännypä suoraan se. Ne olis tullut tukin jalakapalakkiin varmasti. On siinä nyt. Noniin. Tää meinasin paalahtaa kunnolla, kun otti kimmokkeen tuolta pinosta. Onko ne vääntynyt tuo?
Vai eikö se tietysti näyttääkö täältä kahtoon, niin tuonne alleajosuojan nokka, että se on sisempään kääntynyt tuo mutkaosa tuosta, vaan se on täältä vinkkelistä kahtoon, niin se näyttää vaan sitten. Toivottavasti, niin se on vaan, että se näyttää sinne. Otetaanpa siitä tuota. No, sehän oli painava. Näytti, että ei jaksa pyörittää tuolle. Vähän roikuksissa oli nuo puut. Voi kauhea, kun syövät käsivarassa. Ainehan oli piru tuolla vielä nuo. Ajan pohjalla nuo yhdet puut, niin minä niitä kyllä tänään ottamaan, jos tuonne laittaa nyt korkeammasti tuon. Pujamaato siellä on, ei koteta nousepa vähän. No ei, nyt se lähti kokonaan pujien alta pohjalla. Jaksaako tämä vettä? Ei, liian iso tuoraa. No, mikä se pitää kiinni? Kokeilemaan nyt. Oi kauhe, minkä näköinen viuhka kourallinen on. Tämä on eri kohdasta kiinni. Näkisinköhän minä ottaa, se on kyllä valtava koivutus. Ei kun syöpi käsivarren poikki kohta tuo elukkeen, tuota ei tuosta. Litistä hengin. Siinähän se on tuo koivuloa, että tämä on se sieltä pois. Uimahauto siellä on niitä puita vielä, että osaa räkkinä. Oi, siellä on reilu kouralli. Ja tietysti noiden puvien alla tuossa. Miten se tuolleen nousi? Annapa siihen ne ja otetaan nyt vielä ne loput sillä mitä on. Joo, se nousi tämähin, mikä äskettäin tuli tulle. Salamatkustajana sieltä. Tuo se ei tuota kuutta lähde tuosta tipun nyt pohjaa. Vieläkö sinne jää? Vieläkö sinne jää? Ei siinä enää. Pieksetäänpä vähän silleen, mä oksin noita päätin. Tänne ne kätingit käyvät levittämässä tuu. On
vitun äkäisiä elukoita. Eikä että no eikä syöpii kohta. Hengit. Tää lyö seuraavalle korrota, tulee niitä koivuja laittamaan. Laitettava melkein vähän tököttiä naamaa ja on niskaa ja joka paikka. Ei tuota... Tarvi niitä hätistellä. Menne täysin rytmin sekaisin tässä. Sestomisessa. Tää melkein tämä yrittää tehdä tuota yöllä jo valmiiksi saapi tuota aamukahva kahvivideo tuota vähän tämmönen lyhyen ei kauheeta semmoista moneen tunnin mittaista videoa saas taas no. Kahtelukerrat nousuu. Huff. Saavi vähän mainostuloja joo. Näin on niitä tuota. Ite en oo laita niitä mainoskatkoja sinne, että minä oon antanut sen automaattisesti YouTubeen ite laittaa ne mainoskatkot sinne. En tiedä kuinka paljon niitä tulee sitten semmosille, jotka niitä kahtoo tai kelle näkyy mainokset, niin minähän voisin sinne ite laittaa varmaan vaikka minuutin välein niitä joihinkin videoihin laitoin silloin talavella ite ne mainoskatkot sinne vaan. Ei, se on se taas editoi, jos se jo kahtoo semmoset kelloajat, että tuota milloin on semmonen kohta, että se passaisi hyvin tuota hyvin, että se ei oikein niinku katki siellä lukkeihin siellä mainosasetuksissa, että tuota että mainoskatkot laittaa semmosiin kohti, että se ei niinku katsoja kokemusta häiritsisi mahdollisimman vähän niinku katsomista. Ne pitäisi tuota laittaa aina ylös ne kelloajat, esimerkiksi ottaa niin kuormaakin kun tekee, niin tekee se kuormateon, antaa nekin jo kokonaan. Ja tai vaikka yhden laittaa mainoksen siihen väliin, vaikka siinä välissä, kun esimerkiksi vaikka liukuja työntää kärrystä taakse. Ja. Sitten justiinsa tässä ajamaan lähtee, niin siihen saumaan laittaa tuota yhden katko. Tässä melkein laittaa tuosta auton tietokoneelta tabletilta näkymään tuota omaa videoa, kun se ei ole kirjautunut siinä, niin. Kuin monta siinä mainoskatkoa näkyy noissa videoissa, ei ole tullut koskaan katsottua itse. Saataisiko tuosta niin paljon kaivetta, että saisi nuo pohjapuut tuosta?
näköosalta. Niin ei jää sitten tuonne niinku kurkittavaksi niinku äskettäin tuossa oli noita joutuu tuolta sitten. Puumi suorana vähän sokkona onkimaan niitä. Lähden sieltä saapivan, niin sehän on aina pikku riski, että se tuota... Jos se sattuu, että ei nääkään jotta puuta, että se jossain välissä roikkuu siellä, niin sen kun nostat sieltä ja se löysää ja... huitosee jonnekin tuonne, niin sehän on jossain kopin kylässä tietenkin. Kauhea lommoa. Aijakohan se tuo pinon nokka, jos tuo ottaa nyt. Kokkelemo tulee nostaa vähän niinkö pystyyn noita. No siellähän on joku kauhea tyvi tulla tietenkin. No niin. Lähti se sieltä välistä pois. Se sattuu aina niin sen tuo koukun kohdalle tuo puu tuonne pinnalle. Tai pitkä puu. Nostellaanpa nuo pohjalliset tuolta pois. Sabrina vaan saman tapoksi kumpi se joplasista. Lähteekö yhdellä kourallisen, kun lähtee hänne. Ja sitten tietenkin sortuu tuo pino. Sortuu tietenkin tuo pino, pannaan tuo vähän ylemmäs, että jos se eihän ne pysy. No joo. Kyllä menee siinä nyt on. Kinttahat. Vähän samaa pyyhkästä käsi yli. Käsipelissä, kun kerran ne kätteen ottaa. Tippu tämä mikrofoni näkyy tästä. Kuuluuko heitä mitta? Mikrofoni oli tullut.
kenttuun. No joo, eipä siinä. Tää tuota lähden posottamaan. Tämmönen pienen. Ottaa nuo kettingit melkein pois, kun tämä taitaa pihan kuivin paikka olla. Tuossa on muuten sen näköinen kivi, että aika hyvin passaa tuota renkaajien väliin. Tämä on ollut taas sadekausi, niin se on tuota... On tuota tuo pihasen näköinen kanssa. Ollaan melkein kahlusaappaat jalassa. Ei muistanut asfaltilla tuolla ottaa pikitillä. Katsotaan, purreeko se noihin elukoihin tuo hyttysöljy. Kovasti se kyllä mainostetaan purkin kilessä, että ei pitäisi. Pitäisi tuota knotit olla haitalla, eli mä käydään. Täällä ei ole hirveästi reilu kuorma on snäkki tuota lajittelematonta tuolla pinoossa, niin tuli viesti, että tuota heti maanantai aamusta pitää olla terävänä tänne ajamassa tukkia. Tukkia ajamassa. No. Noin, niin lähtee kivuttomasti, kun se on sillä taittopuomin tapin alla tuo kettingi, niin se ei hipaase puomin ketti. Tarvin nostella sitä sen takia, että ketjut saa pois. Hoi! Petri Nykortti, selvä päivä. Se on niissä hyvin niin selvä päivä. Tääkö tuo vanha ristikkäislukkoa päälle, että jos se alkaa joutavaa pyörittelemään tuossa. Ei, siinä on murusket tuossa. Alla se vaan tuo ralli, kun se tulee tuon hieno tulta tuohon pintaan, niin se mäskähtyy. Ei paha. Minne minä nämä puraan? Nämä vettikone on väärinpäin nämä. Nämä on niin ihan just väärinpäin nämä pohjapuut täällä. No, näpä kun halusin kerran nämä. Monta kertaa sanon viime talvena, että eikö näitä voisi kääntää toisinpäin, vaan ei se kuulemma passa. Niin. Tämä on vähän tämmöstä värkkäämistä. Värkkäämistä täällä. Tai tällä sahalla.
Siitä pannaan tota snyysi. Joku hullu lähestyy minun viestillä. Ihan. Rynkyttää niinkö yks piirinen kaks vipun nosto. Ottaa tuonne, jos ne leviää sinua puuttuun, niin vähän kauemmas. Ei tarvitsi urkkimalla urkkia. Sitten urkkia tuonne. Ei se ihan kaikkiin paikkoihin näkyy levinnyt, mulla on se ainekone. Syövät ranteeseen reikään just. Mennäänkö ne vähän liian tuonne? Takaa laittaa. Venttili suhisemaan, minä ajattelin, joko se joku letku meni. Vähän jää tänne niinkö väärälle puolelle tuu kärrykö tuota joutu kurvaamaan. Joo, sielläpä oli yksi perkele leuvat jäärää olleet. Olikin yks tuota omikseen lähössä. Joo, ei
ole vieläkään uusi Mersu meillä liikenteessä, se on. Se on tuota... Kuin pitkään se on ollut? Se on, onko se 12 viikkoa ollut luuleossa sillä Mersu? Se on kyllä semmonen kyllä verstas kans, että... Voi herranen aika. Tuonnekin vähän, niin ei tuota tarvitse tuolta takanivusta laitella tänne sitten. Pitkällä puulla ei ole tuo apupankko oikealla kohtaa. Se tuota. Se on niinkö liian edessä. Melkoisia paiseita tulee noista, kun nuo elukat syö. Kiristäjä tänne jää vielä kiristäkin laittamatta pää. Totta se joku monsunivesi saa tulleen. Nämä on niin ärsynä nämä elukat nyt. Vähäisiä sääskiä on ne tossa. Mittaamassa kuorman, niin... Sääskiä oli tuossa kopin eessä norkoilivat siinä. Joko minä silmään pyyhkäsin tuolla kämmenellä, kun minä äsken kynsin tuota, niin... Alaako niin polttamaan se liimää? Joo, sää mulla on tota... Mikä se on nyt päivä? Onko se 11 vai 12 päivä, kun se on? Sää on mulla ensi kuussa se Puolan reissu sinne... Driftingi hommi finaali. Sinne on nyt hotellit ja lennot varattuna ja... Hotelli oli ihan 1,5 kilometrin päässä siitä stadionista, kun se on siinä PGE, mikä PGE vaan mikä se on se areena, se on niinku
Puolan kansallis semmonen areena, iso areena, mitä ne 56 000 katsojaa, joka siihen sopii niinkö yleisurheilukissoihin ja tuommoisiin niinkö urheilutapahtumiin, vaan tuota, tuossa ei ollut koko 15 000 lippua myyty, niin se on niinkö loppuun myytynä. Niin. Se kisa on. Ei ollut kallis, se oli 19 vuonna rakennettu se hotelli ja se oli aamupalat piti ostaa lisäksi siihen, vaan se oli ruunussa 2780 ja sitten on vielä lentokentältä on tuota kuljetus siihen hotellille pystyi ostamaan niinku lisää palaveluja, eli mitä siitä tulee silloin. Minä on niinku 3 yötä. Torstaa perjantaita vasten lauantaisuun. Joo, 3 yötä on siinä. 2500 euroa oli. Se hotelli ja lennot sitten piti ottaa vähän. Suorat lennot oli aivan järkyttävä hinta siinä, kun kahteli. Nää oli tuota. Nää kahtoon kaikki mahdolliset. Rovaniemet, Oulu, Kuusamo, Luula ja nuo niin tuota, että yhdelle lipulle olisi ottanut ne lennot, niin ei saatana alle 5,5 euron, niin ei niinkö mitenkään semmoisia järkevillä lentoajolla. Tietenkin semmoisia olisi ottanut 23 tunnin yhden suunnan lennolla, niin olisi joutunut 6-17 tuntia oottelemaan välillä, niin semmosia olisi saanut jollain 300 eurolla tai 3500 ruudulla, niin tota minä rupesin sitten kahtelemaan erikseen niitä lentoja, niin sitten minä löysinko aikani pari tuntia porkkasin läpi noita noita lentoyhtiöiden sivuja, niin Norveginilla Luulajasta Tukholmaan. Se oli aamulla 6.50 oli se lähtö. Tukholmassa oliko siinä reilu 2 tunnin ootto, kun siinä oli ootto, niin tota, no se on ihan hyvä, kun ne joutuu laukun kuitenkin oottamaan Hiinalta matkaa, ja sitten taisi olla, että pitää vielä terminaali vaihtaa, niin se on ihan semmoinen ok, että hyvin on aika, niin 2 tunnin reilu ootto siinä on, ja sitten on tuolla Tukholmasta Varsovaa on, onkohan se joku Puolan halava lentoyhtiö LOT, se on iso yhtiö, se on tuota niin, sillä on sitten niinkö Tukholma, Varsova, Tukholma menopalluun. No niin, se on sen luulla ja Tukholma on menopalluun. Niin se oli 1300 ruunua tuli Norveginille ja sitten 2400 ruunua, kun se oli se Tukholma, Varsova. Eli siitä tuli 3700 ruunua, niin minä sain tuota se eurossa lasketaan, niin reilulla 300 eurolla voi sanoa, että ne on melkein lyhimmät ja nopeimmat mahdolliset lennot, mitä on. Ja siinä on niin lentoaikaa tulee muistaakseni. Tuleeko ne joku neljä tuntia? Oliko se 3,5 tuntia, 4 tuntia, miten se olisi? Lujen välien yhteenlaskettu lentoaika. Niin, semmoisen otin sitten. Ei tarvitse tuota alakapua.